hervottoma hillitön hepuli. En pysy paikoillaan sekuntiakaan. Minkäs teet, kun jalat vaan vispaa? Minkäs teet, eihän tälle voi yhtään mitään. Hillitön hervoton hepuli, hervottoma hillitön hepuli. En pysy paikoillaan sekuntiakaan. Minkäs teet, kun jalat vaan vispaa? Minkäs teet, kun takapuoli keikkuu? Minkäs teet, eihän tälle voi yhtään mitään. Hillitön hervoton hepuli, hervottoma hillitön hepuli. En pysy paikoillaan sekuntiakaan. Minkäs teet, kun jalat vaan vispaa? Minkäs teet, kun takapuoli keikkuu? Minkäs teet, kun kädet vaan vakkaa? Minkäs teet, eihän tälle voi yhtään mitään. Hillitön hervoton hepuli, hervottoma hillitön hepuli. En pysy paikoillaan sekuntiakaan. Minkäs teet, kun jalat vaan vispaa? Minkäs teet, kun takapuoli keikkuu? Minkäs teet, kun kädet vaan vakkaa? Minkäs teet, kun päänuppi heiluu? Minkäs teet, eihän tälle voi yhtään mitään. Hillitön hervoton hepuli, hervottoma hillitön hepuli. Hillitön hervoton hepuli, hervottoma hillitön hepuli.